herään aamulla ja sängystä ponkasen ylös pirteänä kuin peipponen, koska se on vaan auringonpaisten tulos. No meikäsän tää ihan suoraan ulos ja vaikka vastaan tulijoita moni, ei kenenkään naamalta paista alakuulo ja se saa mut innoissa huuta. Hei nyt on kesä, hei nyt on kesä, huudan mukana. Hei nyt on kesä, joten nautitaan kesästä. Liikutaan yhdessä rauhan nimissä. Ei tarvitse kenenkään yksin olla missään. Se rauha tulee loputtomiin kestämään, kun rakennetaan sille perusta kantsasta. Ei tarvitse ketä sydäntä rankasta. Ja jos se joskus musta riippuu, en tuo herrojen sätky nukke riippuu. Eli ruvetaan tekemään vaatteemme hamppukankaasta, ettei me vahingossakaan kesäpäivät pitkät tehtäessä saastuttavissa istuessa. Kun valtioneuvosto muutenkin kun istuisi ristitulessa. Sit vielä sanon niille, jotka sanoo, että putsit pitäis keittää. Miksi hyvä veli meet sitä kättäs reittää, kun joudut pitkä hihasella niitä pistojälkiis peittämään. Kesäsuorten kutsudellaan luonnollisia polkuja, eli sortsit jalkoja vaikka ihan ilman paitaa. Mä veikkaan, että tuskin tulee ketään haittaamaan, kun meikällä on taskussa muutama tatti. Ja sitäkin tukevampi pudissäkki. Aina kun mulla ei oo mikään kiire tulla backiin takas kaupungin saasteeseen. Vaikka saattaahan se johtu siitäkin, et en oo koskaan kopioinut mun isän elämää, kun Luikin Mari Ohel Pentu mulle opetti, että jokaisesta syödystä saa yhden lisäelämän. Pistän sen siis suuhun, poimin toisemasta ruuaksi, enkä heitä liikaa roskaamaan taakaksi, kun kaiken se antaa, ei kautta mitään takas. Kai te tajuutte jo, että äiti maan rakas. Peace! Vittu rauhaa koko Suomen kansalle ja nauttikaa pääkaupeista mitä ikinä saattekaan irti niistä. Meikä lähtee vittu vallottamaan Ruotsiin.